piste. Noniin. Nyt. Ei oo enää. Mitä? Mitä vittua? Tuo ainakin saatiin videolle. Kinen? Ei voi olla totta. Mä venasin tota munaa niin helvetisti. Vittu. Ei se edes oo täällä kato, ei se enää oo täällä mun enkipaikassakaan. Voi perkelee. Mä en tiedä missä se on. No. Mä en niin tiedä. Mene sun Pokemoneihin, se on tullut sinne. Mikä se on? Sano mikä on uusi sulla. Onks sulla eri? Se oli tää ujuma-tonni elektrobatsi. Ei vittu. Oli. Ja mä Se oli sain... tää. Ja mä sain... Kuunnelkaa. Tiedätkö miksi tää vituttaa? Mulla oli jo tämmönen 10 tonniekis, tämmönen 522 elektrobatsi. Sitten sen jälkeen mä olin löytänyt. Voi hele. Sitten mä olin löytänyt tämmösen elektrobatsi, eli se oli aika paska. Mitä niin? Mitä mun pitää kirjoittaa, että mä saan vapaa? No, se oli mun toiseksi paras. Mitä mun pitää kirjoittaa, että mä saan vapaa? Rainer. Mulla kyllä lukee. Ei perkele, toi oli aivan vitu hyvä.